Hyvä Pasi, mutta kahdella kädellä kiinni. Joo. Kahdella kädellä kiinni. Hyvä. Heitä loppuun asti. Joo, loppuun asti. Ja se hiha kiinni vaan. Hiha kiinni ja painat alas, noin. Nyt liikuta. Liikuta vaan, tulee paikka. Pidä se hiha kiinni. Nyt kun työntää, niin vedä. Joo, hyvä. Älä päästä sitä kahvaa, ota hiha kiinni. Hiha kiinni. Noin, hiha kiinni. Joo, ja paina alas sen hiha. Nyt tarkkana. Coachi. Tarkkana. Ei anna se heittää. Just kun sä oot sidonnassa, täytyy päästä pois. Ympäri. Jalastakin ja ympäri. Ympäri vaan. Iska siltä. Pääs pois. Maalle. Kuuma.